Tänään on isänpäivä. Tuossa mietin, kun Asseri alusti ja toi noita ajatuksia isästä ja isänpäivästä. Ja minulle tuli vaan semmoinen ajatus tässä näin, että se on aika mahtavaa, että me saadaan myöskin tänään juhlia, vaikka me oltaisiin isiä. Me voidaan olla tyttäriä, me voidaan olla poikia, mutta se, että meillä on isä taivaassa, joka rakastaa meitä tosiaankin niin paljon, että hän antoi ainokaisen poikansa meidän edestämme. Siinä on jotakin juhlan tuntua ja jotakin niin suurta, mitä ei ihmisen järjellinen ymmärrys ei voi selittää. Meillä on todellakin isä, joka ei meitä jätä eikä meitä hylkää. Ja yksi isän tahto on se, että me pysähdymme hänen sanansa äärelle ja kuuntelemme, mitä hän haluaa meille puhua. Ja ennen kuin me mennään eteenpäin, niin mä pyydän vielä teitä kaikkia seisomaan, että jalat ihan tampetut tuossa istuessa, niin rukoillaan pieni hetki ja pyydetään siunausta tähän sananosuuteen. Herra, me kiitämme ja ylistämme sinua. Isä, me kiitämme sinua siitä yksinkertaisesta syystä, että sinä olet ikiaikojen kaikkivaltias Jumala. Kiitos Herra pojastasi Jeesuksesta Kristuksesta. Kiitos Pyhästä Hengestä. Kiitos Herra, että sinä avaat meidän sydämemme. Herra, tänään kuulemaan sinun ääntäsi. Herra, puhu seurakunnallesi. Herra, sinä näet täällä sydämiä, monia sydämiä, Herra, jotka ovat erilaisella asenteella. Näet sydämiä, mitkä ovat ikään kuin siellä erämaassa, ei tunnu miltään, ei näy mitään, ei ole valoa. Mutta kiitos Herra siitä, että sinulla on voima ja valta koskettaa meitä. Herra, me rukoilemme, että sinä puhuisit meille tänään sanasi kautta niin, että meidän sydämessä tapahtuisi muutos positiiviseen. Herra, avaa meidän sydämemme, avaa Herra meidän silmämme näkemään yliluonnollinen Jumala, kuulemaan yliluonnollisen Jumalan ääntä, kuuntelemaan Jeesuksen, Jumalan pojan, pyhän ääntä. Herra, me kiitämme sinun sanastasi ja kiitos Herra, että sinä olet palvelijasi tässä. Herra, minä pyydän tyhjyyttä ja riittämättömyyttä, Herra, tässä suuressa tehtävässä. Kiitos Herra siitä, että sinä voit puhdistaa. Herra, sinä voit täyttää. Herra, itse siihen en kykene, mutta Herra, sinä pystyt. Herra, anna voitelu meille jokaiselle. Anna kuulijalle, anna julistajalle. Ja Herra, sulje korvat kaikilta siltä, mikä Herra ei ole sinun mielesi mukaista. Jeesuksen nimessä. Aamen. Istukaa olkaa. Mulla on tässä ollut monta saarnan aihetta viime päivinä ja on aina ajatellut, että nyt tänään puhun varmaan tästä. Ja, mutta kuinka on käynytkään, niitä on vaan ajateltu pois. Ja tänä aamuna sitten rukouksessa, sanan äärellä, sanaa tutkiessa nousi yksi sanan paikka esille ja mä oon otsikoinut tämän puheen sellaisella ajatuksella kun yksi kärsi. Tämä on lähtenyt siitä ajatuksesta, kun me saadaan olla tämmöisenä aika pienenä seurakuntana. Ja pienessä seurakunnassa on niin sanotusti inhimillisesti katsottuna on hyviä puolia ja on huonoja puolia. Sanotaan pienessä seurakunnassa monta kertaa meillä vastuunkanto jää pienemmälle porukalle ja tämmöiseen näin taloudesta ja sun muusta. Mutta sitten täällä on yksi äärettömän suuri ja hieno positiivinen puoli, mistä minä tykkään. On se, että me ollaan lähellä toisiamme. Eli kun joku kärsii, niin sen saa kokea itse. Sen näkee päälle päin, sen kuulee. Se naisti. Isossa seurakunnassa me monta kertaa jäädään sinne
murheenemme ehkä sinne takapenkkiin ja tulee ajatus, että ei kukaan nytkään huomannut minua. Mutta rakkaat ystävät, se on varma, että Jeesus Kristus näkee meidän murheet ja meidän ahdistukset. Hän näkee ne pienessä seurakunnassa ja hän näkee ne suuressa seurakunnassa ja hän näkee ne myöskin meidän yksinäisyydessä. Siinä hetkessä, kun me yksin kipuilemme, synteinemme, murheinemme, sairauksineen, kaikki ne mahdollisineen vaikeuksineen, mitä elämässä meille itse kullekin tulee. Mutta on sitten myöskin mahtavaa, että kun meillä on iloa elämässä, me saadaan kuulla hyviä uutisia, kuinka joku meistä sisarista ja velistä on saanut avun, niin koko seurakunta saa myöskin siitä iloita. Ja sen tähden luenkin täältä ensimmäisestä kirjasta korintolaisille luvusta 12. Musta tuntuu, että me ollaan melkein kuin jatkuvasti käyty tätä Kristuksen ruumista läpi näin päin pois. Mutta tiedättekö ystävät, että mä tulen tästä niin kauan varmasti puhumaan, kun Jumala kehottaa. Mä en voi olla puhumatta tästä. Täällä on Antti maininnut tästä sivun monesti ja nyt jälleen me ollaan täällä samoilla ajatuksilla. Eli Paavalin ensimmäinen kirja korintolaisille 12. luku jakeesta 24. puolesta välistä jakeeseen 26. Mutta Jumala on liittänyt ruumiin yhteen niin, että antoi halvempiarvoiselle suuremman kunnian. Ettei ruumissa olisi eripuraisuutta, vaan että jäsenet pitäisivät yhtäläistä huolta toinen toisestaan. Ja jos yksi jäsen kärsii, niin kaikki jäsenet kärsivät sen kanssa. Tai jos jollekulle jäsenellä annetaan kunnia, niin kaikki jäsenet iloitsevat sen kanssa. Mutta te olette Kristuksen ruumis ja kukin osaltanne hänen jäsenensä. Haluan nimenomaan pysähtyä tähän kohtaan erityisesti, että kun yksi jäsen ruumissa kärsii, niin me kaikki kärsimme. Jeesuksen rukouksia oli, me monet muistetaan siitä, että Jeesus rukoili, että me olisimme yhtä. Että meillä olisi keskeinen rakkaus keskenämme. Ja että me kantaisimme toinen toistemme kuormia. Myöskin toinen, kun on kärsimyksessä, niin meidän tulisi myöskin osallistua näihin kärsimyksiin. Koska sanoo myöskin, että itkekää itkevien kanssa ja iloitkaa iloitsevien kanssa. Sitten meillä tulee ehkä miettiä sitä, että mitä meidän tämän ajan kärsimykset on. Mä oon listannut tänne hirveän pitkän listan asioita, mitä siellä nopeasti tuli mieleen. Me voidaan kärsiä taloudellisesta tilanteesta. Meillä on hätä toimeentulosta. Ihmissuhteet on yksi todella suuri asia. Maailmallisuus saa aikaan kristityissä kärsimystä, mutta siinäkin meidän tulisi aina muistaa, että maailma makaa niin kuin se petaa. Eli molemmat niiden kärsimysten yläpuolella. Me ei saataisi jäädä maailman kärsimyksiin kiinni, vaan meidän pitäisi olla sydämessä enemmänkin Jumalan mielenmukainen murhe. Yksi, mikä tuo kärsimystä meidän elämään, on synti. Ja lopulta tulee masennus. Kiusaukset tuo myöskin meille kärsimystä. Me kärsitään ja kärvistellään, kun jatkuvasti samojen asioiden kanssa joudumme painumaan ja taistelemaan. Sinä voit olla sairas, voit olla fyysisesti, voit olla henkisesti ja sinä kärsit. Sä kärsit siitä suunnattomasti. Jopa meidän kristittyjen keskellä saattaa olla niin, että joidenkin ihmisten sairaus
voi tehdä meistä ikään kuin huonompia tai parempia. Me voimme kokea itsemme paremmaksi, kun olemme terve kuin se sairas ihminen. Mutta se ei pidä paikkaansa. Me ollaan Jumalan silmien edessä kaikki samalla viivalla ja yhtä tärkeitä. Sä voit olla se kiusattu. Sä voit olla kiusattu menneisyydessä. Sä voit olla kiusattu siellä työpaikalla. Mutta toivottavasti et seurakunnassa. Sinä voit kokea vainoa. Sä voit olla ikään kuin taka-ajajien ajama. Sua voi vainota unet menneisyydestä. Pahat tekosi, mitkä nekin on Kristuksessa sovitettu. Ne on kannettu ristille. Sä voit joutua kärsimään sun omaisten ahdingosta. Voi olla suurta taakkaa siitä, kun lapsilla, sukulaisilla, vanhemmilla, ystävillä menee huonosti. Ehkä yksi raskaimpia, mitä kristityllä ihmisellä voi olla, on omien lapsien jumalattomuus. Mutta siitäkään meidän ei tule tuomita toinen toista. Monesti meidän kärsimysten perussyy voi olla myöskin epäusko. Meillä on sitä uskoa, että me luotamme Jumalan sanaa, mikä lupaa meille myöskin vaelluksessamme kärsimystä ja ahdistusta. Tiedän ihmisiä, olen joskus kuullut, ja tänäänkin vaimon kanssa saatiin eräältä ystävältä tekstiviesti, että oli vika liike mennä seurakuntaan, lähden pois. Jotkut kärsivät seurakunnassa. Aika monia asioita tuli mulle yhtäkkiä sydämelle. En tiedä, mistä sinä koet kärsimystä, mistä sinä kärsit. Mutta meidän tulisi ja olisi hyvä miettiä, mikä on todellinen kärsimyksemme mitta. Mikä on sitä, mikä on todellista, mikä on sitä, mitä oma liha tuo esille, mihin oma liha kun ei tyydykään Jumalan tahtoa. Kun me ollaan kaikki Kristuksen ruumiin jäseniä, niin meillä on tehtävä kulkea yhdessä kärsivän ihmisen kanssa. Ensisijainen, mitä me voidaan tehdä, on se, että me rukoillaan toinen toistemme puolesta. Me kannetaan rukouksia. Me nähdään, jos ihmisen elämä alkaa menemään väärään suuntaan. Ja rukoile ensin viisautta Jumalalta, miten hän haluaa sinua käyttää tämän henkilön kohdalla. Jos toinen tarvitsee ihan konkreettista apua, auta tätä ihmistä. Ojenna auttava kätesi. Jos huomaat, että joku haparoi askeleissansa, niin ohjaa ja opasta häntä. Eikö se ole näinkin, että omassa perheessäni niin vanhempien sisarusten oli velvollisuus ohjata ja auttaa nuorempia? Samalla tavalla se on meidän tehtävä. Joskus meidän tulee ojentaa toinen toisiamme, mutta sekin tulee tapahtua rakkaudessa. Sillä mielenlaadulla, mikä Jeesuksella Kristuksella meillä on, meihin on. Ja joskus jopa joudumme nuhtelemaan. Sekin on muuten suurta Jumalan armoa. Jos joku niin rohkea on ja uskaltaa toiselle antaa pienen nuhtelun, jos näkee, että hän elää vasten Jumalan tahtoa, niin sinä voit hänen elämänsä pelastaa. Päästä vapaaksi. Raamattu sanoo, että se, minkä te sidotte maan päällä, se on sidottu taivaassa, ja se, minkä te päästätte maan päälle, niin se on päästetty taivaassa. Eli meillä on auktoriteetti, meillä on valta,
kun ystävämme tulee niiden murheiden ja taakkojen kanssa, niin päästä vapaaksi se, joka on sidottu. On hän sidottu mihin tahansa, riippuvuuteen, syntiin. Ja yksi asia, ole ystävä. Monesti seurakunnassa kuulee sitä, kukaan ei huomaa mua ja kukaan ei välitä minusta. Ja monesti se tulee niin, että se tapahtuu tällä Jumalan palveluksen keskellä. Kun tulee seurakuntaan, niin sinun ei välttämättä kaikkiana huomaa toisensa. Ihmiset tulee erilaisella ajatuksella. Ja tavallaan voit olla sitten sellainen arkakin, joka menee sivuun ja odotat, että joku tulisi sinun luoksesi. Mutta voi olla niinkin, että ne toisetkin on yhtä arkoja kuin sinä. Meillä on myöskin velvollisuus lähteä itse liikkeelle. On tehty tutkimus siitä, että minkälaisessa seurakunnassa ihminen pysyy mukana aktiivisesti vuodesta toiseen. Niin siinä oli aika mielenkiintoinen yhtälö näillä ihmisillä, mikä vaikutti. Se oli se, että heillä oli ystäviä 5-7 kappaletta. Tuntui ei kovin montaa. 5-7 toimivaa ihmissuhdetta seurakunnan keskellä. Mikä ei tarkoita sitä, että se on pelkästään se kaveri, kenen vieressä sinä istut. Vaan se, että sinä myöskin tämän Jumalan palveluksen ulkopuolella, sinulla on ystäviä seurakunnasta, joihin voit olla yhteydessä. Minun mielestä aika mielenkiintoinen ajatus. Ja kun olet ystävä tai olet se ruumiin jäsen, joka näet sen kärsivän, niin älä hylkää häntä. Älä eristä häntä. Meillä kristityillä on varmasti ehkä kaikkein hienoin tapa puuttua toisten asioihin. Pääsääntöisesti se on niin, että me sanattomasti, ilmeettömästi, elettömästi hylkäämme toisemme. Emme uskalla puuttua, emme uskalla sanoa, emme uskalla lohduttaa, emme uskalla nostattaa tätä ystävää, mikä on elämän kärsimyksessä. Yksi ehkä ainakin itsellä vaikeampia on läheisen menettänyt ihminen. Siinä menee niin sanattomaksi, että mitä sanoisin, mitä tekisin. Tuntuu niin vaikealta sanoa, että otan osaa. Se on yksi vaikeimpia sanoja, mitä ihminen voi joutua sanomaan. Mutta se on meidän tehtävä. Meidän tehtävä on kantaa toinen toistemme kuormia. Meidän tehtävä on puuttua, mä sanon aika rohkeasti, puuttua seurakunnassa toistemme vaellukseen. Jos sinä näet, että sisarasi tai veljesi elää synnissä, tekee syntejä, joka vie hänet kadotukseen, ja etkä häntä varoita siitä, niin se on aika vaarallinen paikka. Meidän on oltava rohkeita siinä. Sielupihollinen estää sen, että älä vaan avaa suutasi, älä puutu millään tavalla asiaan, ei se sinulle kuulu. Mutta sen takia tämä yhteiskunta on tässä tilanteessa, että eihän se sinulle kuulu. Mennään sinne omaan koppiin ja laitetaan ovikiikkyllä naapurin pärjää. Raamatussa on yksi henkilö, tai siellä on oikeastaan aika montakin henkilöä, joka oli kiinnostunut siitä, mitä hänen velillensä kuului. Tämän henkilön nimi on Mooses. Mennään tänne toiseen Mooseksen kirjaan ja lukuun 2. Jakeesta 11 eteenpäin. Ja tapahtui niihin aikoihin, kun Mooses oli kasvanut suureksi, että hän meni veljensä luo ja näki heidän raskaan työnsä. Ja hän näki egyptiläisen miehen lyövän hebrealaista miestä, erästä hänen veljistään. Silloin hän katseli ympärillensä joka taholle, kun hän näki, ettei ketään ollut läheisyydessä, löi hän egyptiläisen kuoliaksi ja kätki hänet hiekkaan. Ja hän meni toisena päivänä ulos, näki kaksi hebrealaista miestä tappelemassa keskenään, ja hän sanoi syylliselle,
Miksi lyöt toveriasi? Mooses kärsi, kun hän havaitsi veljensä, heimolaistensa olevan vaikeuksissa ja ahdistuksissa. Hän puuttui asiaan. Hän näki raskaan työn, niin kuin tänä päivänä me saadaan monesti kuulla ja nähdä sitä, että kuinka monet valittavat työn kuormitusta. Elämä on paljon raskaammin. Se on hirveä kiire. Ihmisiä puristetaan aina tiukemmalle ja tiukemmalle. Mooses näki myöskin veljen, joka oli joutunut väkivallan kohteeksi. Hän näki heidän orjuuden ja myöskin keskinäiset riidat. Mooses puuttui asiaan väkivallalla lyömällä kuoliaksi veljensä pahoinpitelijän. Tätä en kehota tekemään. Tämä oli vanhassa liitossa tapahtui näin, mutta me ollaan eletään uudessa liitossa ja me siunaamme vihollisiamme ja rakastamme samalla rakkaudella jokaista lähimmäistä, niin kuin Kristus on meitä rakastettu. Mutta Mooseksella oli kanttia puuttua asioihin. Hänellä oli kanttia välittää. Hänellä oli kanttia puolustaa näitä kärsiviä, ahdistuneita ihmisiä. Samalla tavalla meidän olisi hyvä rohkeasti puolustaa kärsivää uskon veljeä ja siskoa. Onhan sitten missä tahansa elämäntilanteessa. Ei ylätä, ei jättää yksin, vaan nousta taisteluun hänen puolestansa. Ja mikä on se suurin taistelu? Rukous. Taistella rukouksessa. Tehdä rukouksessa voittoa. Voittaa rukouksessa pimeiden voima ja valta. Hebrealaiskirjassa kerrotaan Mooseksesta, mitä tässä oikeasti tapahtui. Hebrealaiskirja 11, jakeesta 25, jakeeseen 27. Hän otti mieluummin kärsiäkseen vaivaa yhdessä Jumalan kanssa, kuin saadakseen synnistä lyhytaikaista nautintoa. Katsoen Kristuksen pilkan suuremmaksi rikkaudeksi kuin Egyptin aarteet, sillä hän käänsi katseensa palkintoa kohti. Uskon kautta hän jätti Egyptin pelkäämättä kuninkaan vihaa, sillä koska hän ikään kuin näki sen, joka on näkymätön, niin hän kesti. Eli uskon kautta Mooses kieltäytyi Faaraon tyttären pojan nimestä, kärsi mieluummin vaivaa Jumalan kansan kanssa, kuin saadakseen synnistä lyhytaikaista nautintoa. Katsoi Kristuksen pilkan suuremmaksi rikkaudeksi kuin Egyptin aarteet. Ajattele, että Mooses jo tässä näki tulevan Messiaan, ja kuinka hebrealaiskirjeen kirjoittaja sen tuo hienolla tavalla, katsoi Kristuksen pilkan suuremmaksi rikkaudeksi kuin mitkään maailman aarteet. Samalla tavalla, jos me puolustamme kristittyjä arvoja, puolustamme kärsivää ihmistä, me voimme joutua pilkan kohteeksi. Me joudutaan menettämään ehkä vähän omaa aikaamme, kun kuljemme kärsivää rinnalla. Ehkä jopa talouspuoleenkin joudumme joskus kajoamaan. Ehkä me joudumme kulkemaan semmoisen kärsivän ihmisen rinnalla, jolla ei enää kenenkään arvostusta. Huonosti pukeutuvan, haisevan, pahapäisen, rähjäävän. Tähän Kristus meitä kutsuu. Kristus on asettanut seurakunnan sitä varten, että meillä on tehtävä täällä maan päällä. Pelkäätkö sitoutumista kärsivään ihmiseen ja menettäväsi jotakin? Muistat varmaan, kun annoit elämäsi Jeesukselle. Minusta tuntuu ainakin, että mä menen vaikka läpi harmaan kiven ihan mihin tahansa, mihin Jumala lähettää. Ja palo oli niin hirvittävä, että ei naapurilla ollut rauhaa, kun meikäläinen meille toivotti evankeliumia. Mutta miten nyt? Esitän tämän kysymyksen niin sinulle kuin itselle. Pelkäänkö
sitoutua kärsivään ihmiseen. Tiedätkö, Jeesus näkee etukäteen jokaisen ihmisen, joka on uskosta osaton, joka ei vielä tunne Kristusta, ja hän on kärsivä ihminen, joka on menossa kohti kadotusta. Kulkee kohti surmapaikkaa horjua. Näistä meille pitäisi tulla hätä sydämiin. Ja muistatko sen, kun otit Jeesuksen vastaan ja sait Pyhän Hengen voiman olla hänen todistaja? Siinä on ainakin itselle jotakin sellaista, mitä kaipaan jälleen uudelleen. Luukkaan evankeliumissa luvussa 25. Anteeksi, 22. Luukkaan evankeliumi 22. Jeesus on nautittu ehtoollinen. Jeesus puhuu siitä, joka palvelee on suurin. Ennustaa Pietarin kieltämisen ja ennen kuin Jeesus menee Ylimäelle rukoilemaan, niin Jeesus kysyi opetuslapsilta, kun minä lähetin teidät ilman rahakukkaroa ja laukkua ja kenkiä, puuttuuko teiltä mitään? He vastasivat, ei mitään. Jeesus kun lähetti opetuslapset ensimmäisen kerran liikkeelle, he eivät saaneet ottaa rahakukkaroa, ei laukkua, ei kenkiä, ei mitään. He lähtivät niin kuin niillä vaatteilla, mitä päällä oli. Mutta he saivat jotakin. He saivat voiman ja vallan riivaajia vastaan. He saivat voiman parantaa sairaita. Ja he lähtivät liikkeelle ja julistivat Jumalan valtakuntaa. Jumalan huolenpito oli opetuslapsille itsestään selvä. Niin meillekin silloin, kun me ollaan otettu uskon ensiaskeleita. Meillä on annettu Pyhä Henki ja Pyhän Hengen voima. Ja meillä on annettu hyvät puitteet ja työkalut tehdä Jumalan valtakuntaa tunnetuksi. Mutta meidän epäuskomme tähden me emme ota sitä Jumalan voimaa vastaan sillä tavalla, kun se on meille tarkoitettu. Vaan ehkä meidän käy niin kuin päinvastoin kuin Mooseksen. Me otamme ehkä synnistä mieluummin pienen nautinnon elämäämme lyhytaikaisen, kuin se, että me uhraisimme itsemme kokonaisuudessa ja täysin Jumalalle. Meillä on täys mahdollisuus mennä eteenpäin. Valtaa uskossa. Tärkeä osuus seurakuntatyössä, seurakunnan elämässä on kulkea toinen toistemme rinnalla. Kärsiä kärsivien kanssa, surra surevien kanssa ja iloita iloitsevien kanssa. Sinä, joka tällä hetkellä kuljet elämäsi kärsimyksissä, tulee sinun myös itse kulkea eteenpäin, eikä jäädä makaamaan vaikeuksiin. Ei jäädä voivottelemaan ja ihmettelemään. Jos sä näet, että joku jossakin kärsii, miksi Jumala antaa sinun nähdä toisen kärsimyksen? Tai toisen puutteen, tai toisen ahdistuksen? Sen tähden, että sinä jotakin tekisit. Sen takia Jumala puhuttelee meitä, laskee sydämille. Ei niin, että me heitämme vastuuta jollekin muulle. Minä ainakin monesti olen rukoillut varsinkin omaisteni kohdalla. Herra, lähetä joku muu kuin minut. Se tuntuu jotenkin niin vaikealta mennä kertomaan omille sisaruksille Jeesuksesta. Herra, minua tässä auttakoon. Jos olet yksinäinen, jos sinulla on kärsimystä ja sinä haluaisit kärsimyksesi purkaa jonkun kanssa, rukoile, että Jumala osoittaa sinulle
luotettavan henkilön. Luotettavan kanssamatkaajan. Mutta muista, sinä ikinä et voi turvautua ihmiseen ja odottaa, että ihminen on se, joka sinua auttaa ja nostaa. Ihminen on Jumalan käyttämä työkalu, mutta Jumalalta tulee todellinen apu. Jeesuksesta, Jeesukselta, Kristukselta. Me emme voi sinua pelastaa. Jos uskosi perustuu siihen, miltä ihmiset näyttää, miten he sinua katselevat, miten he sinua puhuttelevat, et kauan jaksa. Tulee aina muistaa sen, miltä Jeesus näkee sinut, miten hän sinut näkee ja miten hän sinua katsoo. Muista, että sun kärsimykset ja minun kärsimykset ei ole mitään verrattavissa siihen, mitä meillä on edessäpäin. Sillä Jumalan hyvyys peittää meidän kärsimystemme määrän. Uskotko tämän? Amen. Minä uskon ainakin. Jos jollekin annetaan kunnia, niin kaikki jäsenet iloitsevat sen kanssa. Kenen kanssa? Sen kanssa, joka saa kunnian ja joka saa kiitoksen. Se on jotakin niin suurta, kun Jumalan pyhä henki saa koskettaa meitä, saa vapauttaa meitä. Ja siellä mun mielestä ehkä kaikkein suurinta on se, että kun minä kärsin, kun minä olen kärsimyksessä, tuskassa, ahdistuksessa, niin mä saan kokea Jumalan suurta rauhaa ja lepoa. Mutta kiitän jokaisesta puhelinsoitosta, kun joku kysyy, että miten menee. Miten jaksat? Tai joku laittaa viestin, että olen viime aikoina rukoillut paljon sen puolestasi. Se on suurinta apua. Ja kun koette, että Jumala laskee teidän sydämelle jonkun sisaren tai veljen, niin rukoilkaa Jumala ja kysykää, miksi sinä lasket hänet minun sydämelleni? Voi olla, että sinä vain hiljaisuudessa huokaat hänen puolestaan. Ja kannat jo hänen niitä kärsimyksiä ja jopa valmistat häntä tuleviin ahdistuksiin. Ilo me on Jeesuksessa Kristuksessa. Kaiken tämän keskellä on kuitenkin ilo. Onko näin? Amen. Onko Jeesus hyvä? Amen. Onko Herra auttanut sinua? Amen. Onko sinulta jotain puuttunut tänään? Puuttuko sinulta eilen jotakin? Puuttuko edellispäivänä? Eipä ole puuttunut mitään. Meillä on kaikki Jeesuksessa Kristuksessa. Meillä on kaikki. Mä uskon, että Herra haluaa sinua tänään kohdata ja täyttää sinut pyhällä hengellä. Hän haluaa vapauttaa sinut sinun kärsimyksistäsi. Hän haluaa antaa sinulle uuden voiman ylhäältä taivaasta. Painetaan päättävässä. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Sana profodissinenä katoridissi rafaala. Kiitos Herra siitä, että me olemme Herra saaneet olla sinun sanasi äärellä. Kiitos Herra siitä, että sinä olet Herran, Herra ja kuningasten kuningas. Kiitos Herra siitä, että me saamme Herra olla yhtä ja samaa Herra sinun ruumistasi. Kiitos Herra, että sinä olet seurakunnan pää. Kiitos Herra, sinä Herra annat käskyt tälle ruumille, Herra, mitä tämä ruumi tulee tehdä ja miten sen tulee toimia. Ja kiitos Herra, että sinä myöskin opetat meitä pieninä jäseninä elämään, Herra, niin kuin, että kun varpaaseen sattuu, niin muu ruumis kannattelee sitä osaa, ettei tarvitse kipeällä jalalla kävellä. Kiitos Herra siitä, että sä kosketat Herra meitä tänään pyhän henkesi voimalla. Herra, mene sydämeltä sydämelle. Herra, sä näet ahdistusta. Sä näet, Herra, masennusta. Sä näet, Herra, täällä on ihminen, joka on puhunut pahaa jostakin lähimmäisestä, ikään kuin juorullut. Niin kiitos Jeesus, että sinun veresi peittää tämänkin synnin. Kiitos Herra, että kaikki pahat puheet, Herra, sä oot, Herra, kuullut ja nähnyt.
Ja kiitos, Herra, että me saamme jättää nämä pahat puheetkin, Herra, ristin juurelle. Kiitos, Jeesus, että sinun veresi puhdistaa, Herra, tänä päivänä. Herra, mä oikein rukoilen, että sä yhdistät meitä hengen yhdyssileen, pyhän henkesi kautta. Kiitos, Herra, että sinun ristisi kuolema, Herra, on se, joka meidät yhdistää. Ei, Herra, se, että me jotakin olisimme, tai Herra, että me seuraisimme jotakin ihmistä, tai tekisimme, Herra, hyviä tekoja. Ei, vaan Herra, se, että sinä olet, Herra, meidät kutsunut. Sinä, Herra, olet meidät valinnut. Kiitos, Herra, siitä, että sä näet, Herra, perheitä, missä on kärsimystä lasten tähden. Herra, lasten jumalattomuuden tähden. Herra, me rukoilemme. Sinä näet, Herra, kun me saatamme itse olla voimattomia, Herra, eikä meillä ole mahdollisuus antaa heille evankeliumme, Herra, ottaa sitä vastaan. Mutta Jeesus Kristus, Jumalan poika, lähetä näiden ihmisten elämään joku toinen. Herra, jos me emme ole kykeneviä siihen, niin Herra, lähetä joku toinen. Kiitos, Herra, että sä pysäytät, Herra, jokaisen, joka tästä seurakunnasta horjujen kulkevat kohti surmapaikkaa. Herra, anna pisto sydämeen tehdä parannusta. Anna, Herra, meille rohkeutta, Herra, julistaa toinen toisillemme syntejä anteeksi. Anna, Herra, meille rohkeutta julistaa jo vanhallekin kristitylle, Herra, evankeliumin ilosanoma, että Jeesus Kristus on kuollut, mutta hän elää. Ja kiitos, Herra, että sinun ylösnousemus voimassa on, Herra, meidän toivomme ja, Herra, meidän uskomme perustuu siihen, että sinä elät. Herra, laske pyhä henkesi Vantaan kotikirkon ylle. Täytä, Herra, meitä sinun armolla ja sinun rakkaudellasi. Jeesuksen Kristuksen nasaretilaisen nimessä. Aamen.